Taas on projekti ja pajalla tuli tällainen 6-puolikas kanami tähän työn alle. Ongelmana, että jarrut häviää. Tässä on vähän sellaista tyyppivikaa. Mä googlettelin ja kyselin vähän. Jarruletkut menee täältä takajarrusylinteriltä moottorin yläkautta. Kertyy herkästi ilma, kun ilma nousee aina tietysti ylhäpäin, niin se pääsee näiden letkujen mukana tänne moottorin päälle. Tänne jää sellainen ilmatasku tuonne letkun sisälle. Ilma ei pääse sieltä pakenemaan mihinkään säiliöhän tai muualle. Se tekee sitten sen, että jarrupoliin on ihan tunnoton ja ei ole käytännössä minkäänlaisia jarruja. Irti ne tuolta edestä asti ja käännetään nuo letkut menemään tästä moottorin alakautta tänne eteen. Ilma pääsisi sieltä pakenemaan tänne säiliöhön, mikä on täällä ylhäällä, ja tänne säiliö. Kiinnikkeet on irti ja panion päästä letkut irti ja sitten vedetään täältä pois ne. Pitää vaan merkitä nyt, että kumpi on kumpi, että saa ne samoille paikoille tuonne takaisin. Sieltä on toinen irti. Tuolla se tuonne ylhääpäin alun perin, mutta nyt laitetaan se lähtemään alhapäin ja tietenkin uudet tiivisteet laitetaan samalla tuonne. Noin, siellä on ensimmäinen käännetty. Sitten tuosta toinen kanssa. No ja sieltä toinenkin letku alhapäin. Ja sieltä menee ne letkut, tuolta heitin moottorin alle ja sitten ne tulee tuolta toiselta puolelta takaisin ja menee tuosta ja tänne etupäähän. Pitää vielä laittaa tänne sellaiset kunnon vedonpoistajat, millä nää saa tänne kiinni, ettei ne päästä täällä heilumaan ja hinkkaamaan itteensä rikki. Kiinnikkeet laitettu. Ja sitten sen jälkeen ruvetaankin laittamaan nestehiä ja ilmaamaan tätä järjestelmää. Alipaine hommalla ilmasin nämä jarrut. Ensimin täältä ja täältä. Näitten välissä menevät letkut täyteen. Täältä kun imi, niin tyhjeni kahvan säiliö ja täältä kun imi, niin tyhjeni tää peräsäiliö. Sitten sen jälkeen ilmasin täältä satuloosta kauimmaista alkaen. Vasenpuolinen oikea puoli etupään ja sitten sama homma takana. Tässä on vaan yksi satula takana. Imin tuolta satulasta niin kauan, että useamman kerran vaihtui tuo säiliön neste, niin silloin siellä on uudet puhtaat nesteet niin joka paikassa. Ja ainakin nyt tuntuu, että on ihan erilainen tuntuma tällä jarrupolkimella, mitä oli aiemmin. Jarruhomma setvitty ja pistetään sitten seuraavaksi öljyt valumahan ja tehdään siihen perushuolto.